Tämä on tällainen lyhyt Gunfire-unboxi. Siellä on kaverille grippi. Ja tää on sisäpiippu kaverille. Silu mulle. Mitäs tää on? Lipastaskuja mun kaverille. Ja tilasin itselle tällaisen tikkuakun AK-11.1. Tää on mun kaverille silu sen aseeseen. Sitten green gasia. Kohta näette miksi. Aika paljon. Tää on toinen laturi, jos se edellinen kyrvähtää. Se on nyt jotain päälle 2 vuotta ollut kaverille jousi. Tällainen VNM-ysi. Oli alessa Gunfiressä, niin piti ostaa. Joku pistooli piti muutenkin hankkia. Sitä varten tuli toi kaasu hankittu. Kuulia. 0.3. Nää taisi olla mulle. Tilasin niitä muutamat pussit. Nää on mun kaverille. Nyt tollanen pino tossa. Nää mä tilasin mun pistooliin. Tässä on aina pistoolilipastaskuja. Niitäkin tuli muutamat hankittua. Siinä on yksi lipas. Toinen lipas. Kolmas lipas. Ja sitten 4. lipas. Tuli niitäkin hankittua. Ja sitten tietenkin 4 pistoolilipastaskua. Ne on tollasia nopeita. Saa helposti otettua pois. Sitten tietenkin, kun mä laitan ton silun siihen pistooliin kiinni, niin tällainen kierreadapteri. Ja sitten lopuksi nämä liivit, niin nämä menee mun kaverille. Nyt se näyttäisi olevan tyhjä, joten tosiaan tollaset itselle kaasua, kaasupistooli, kuulia ja lippaat siihen kaasupistooli, akku, silu ja lipastaskuja. Ja kaverille tuli muutamat kuulat ja silu ja lipastaskuja, jousi ja laturi ja sitten toi liivi, mutta se taisi olla siinä se unboxi.